Hiihoi. Nyt eletään maaliskuun 19. päivä. Öylen. Maaliskuun 18. päivä, niin meillä sattui tässä semmonen pikkuinen episodi Ilveksen kanssa. Hyvä juttu oli. Hauska seikkailu oli eilinen päivä. Tuossa me aamulla läksin kahtelemaan, kun on näin mahdottoman hyvä keli ollut. Uutta lunta tässä kovan hangen pinnalla muutama sentti, niin läksin kahtelematta, että löytäisinkö Ilveksen jälkiä ja haaveilin sallaa pikkusen, että jos onnistuisin valokuvamma. Ilmakuvat oli niin kirkas keli, niin mielessä eniten. Ja me heti aamulla löysinkin Kannelammelta jäljen. Se tuli kaukaisesta Kontiolahdesta se Ilves ja sitten kulukin noiden vakiopaikkojensa läpi ja sitten tuohon Ilomatsin tielle ja siitä lähti kohti Kiihtelysvaaroa. Meni tuonne jokivarteen, mistä aina Ilvekset kulukko, ja sitten meni tuosta Vuorenvaran kuppelta, meni tuon Kastelammin tien yli ja nokka osoitti edelleen kohti Kiihtelystä. Ja sen seurallin siinä vähän Ronella lenteli, mutta ei saanut mitään merkittävää aikaa, mutta kun huomasin, että jälki jatkuu. Ja se koukkasi lenkin tuolla ja sitten tuli uudestaan tuosta tien yli ja lähti pallautumaan vähän takaisin päin. Ja minä olevinnan kiersin tähän keskiarjen ranttasen mottiin. Tai en minä ranttoa kulkenut hiihtänyt, mutta nämä tienlajat kahoin ja oletin, että se voi olla tässä takana näkyvässä taimikkoalueella niin makkulla se Ilves monesti on ollut tuossa aikaisemmin. Ja dronella lentelin ristin rastiin, mutta en minä mitään löytänyt siitä. Ja sitten minun piti lähteä käymään Joensuussa ja kissankarva oli suussa. Minä tulin tähän kuuden aikaa illalla näille paikkeen. Ja minä arvelin, että kun minä kiippen tämän rankakasan pielle tähän, niin tästä on kohtalaisen hyvä näkyvyys tuohon ympäröivän maastoon. Ja minä kiipesin tähän. Näin. Tähän. Tuossa näkyy kyllä kameran jalustan jäljet. Ja ootin, että Ilves tulisi tuolta. Kuvittelin, että se tulisi tuolta. Ja tähän asettaan olisi pitänyt mennä tuohon kasaan pieleen. Tuo. Joten niin arvelin, että on tässä vähän paremmassa näkösuojassa, kun se tulloo. Ja pystyisin hallitsemaan tuonne eteen, kun se tulloo sieltä. Oli niin varma, että se tulloo. No pistin se mun äänitteen tässä soimaan ja kerkisin odotella, en edes 2 minuuttia, se kestää 208 tai tämmöistä se mun äänite. Ja oikein säpsähi, kun Ilves ilmestyi tuohon. Tuohon. Täysillä tuli tietä pitkin ja tuohon kohdalle tuli tuohon alle ja pysähtyi siihen. Jäi tuijottamaan minun silmiin sit. Tälleen tapitettiin tässä toisiamme. Mulla oli kamera osoitettuna tuonne päin. Jalustalla ei käänny mitenkään tuohon alas. En tiedä miten pitkään tuijotettiin. Ihan kohtalaisen pitkä, siis 10 sekuntia kuitenkin. Ja yritin sitten ottaa kamerasta kiinni, että käännän sen ja otan sitä ainakin hätäisesti yhden kuvan. Niin se pörähti ympäri ja lähti juoksemaan tietä pitkin jalakuttelemaan. No minä juoksin tästä, otin kameran jalustalta ja juoksin näitä jalanjäläkkiä pitkin tästä tähän, näin, tähän. Ja Ilvestä ei näy missään. Vaan kun se on tuossa alla. Tuossa katvessa. Niin se, että se olisi paennut, niin se juosi tuosta ympäri, kiirehti noin tuolta, meni tuollakin, no noin. Mie tuohon väliin kuvasin sitä, mie kuvasin sitä tuohon väliin. Tuossa näkyy jäljetkin tuossa. Tuosta juosi. Ja sitten mihin meni, niin auto oli tuossa. Ilves meni tuohon aarapenkalle. Istu siinä hetki. Sitten meni tuohon. Siinä rupes huutamaan ja mie yritän kuvata ja ihan surkeita kuvia tuli kaikista. Mie tuossa tarkennuksen ammuin monessa kohtaa ohi ja arvot oli ihan päin persettä. Ei siis niinku ihan onnettomat kuvat tuli, vaikka oli ihan hyvä, todella hyvä holli. No se hetken aikaa tuossa huuti ja sitten se tuon pienen kuusen, mikä näkyy tuossa, niin se siihen merkkas ja lähti tienlaittoa pitkin sitten keskiarjalle päin. No. Mie kuitenkin kuulin, että se jatkoi sitä huutamistaan tuolla koko ajan tuolla
taimikon puolelta tuonne Mikalussuun päin meni ja tuossa sähkölinnan alle, jossa se haukku ja aikansa ja miesten jatkoi yrittämistä. Ja niin kohta se istui tuossa keskellä Mäkräntietä tuossa. No, se jonkun äkko oli siinä ja se ei sitten vastannut ennen, se lähti pallautumaan pois. Mutta sitten tuolla eteenpäin minä kuulin, että se taas alkoi huutelemaan. Ja sitten minä näin, että se tuolla kaukana tuolla harjantteella, niin se mäni ja se istui tuossa tuonne kelopikkunen näkyy tuossa tuonne pökkele, niin sen takana tuolla aukeamassa kohdassa niin se istui. Minä muutaman kuvan otin ja se varmistui, että kyllä se on siinä. Sitten tuli joku kuorma-aalto tästä, niin me laskin sen äänenturvin tähän alas takaisin näin. Tulin tähän. Mä laskin mun peräti ihan tähän. Eikö mä tulin tähän, niin näin ikkeesti. Tässä seisoin näin. Tuossa on jalustan jäljet. Sitten alkoi jo hämärtymä, niin me kuulin, että se tuolla alkuperäisessä oletetussa suunnassa se rupesi haukkumaan se ilmi. Ja sitten lopulta se tuli kuin kassalle. Tuosta lähti tulemaan hyvin kiivasti, jos kohti tuosta kiven kuppelta tuosta tie yli. Aalto oli tuossa, kyllähän se aalto piti näkyä sille. Tuosta tuli ja tuohon istui. Ja siitä tallensin sitä aikani. Sitten se loittoni meni tuosta noin ja lähti tuonne. Ja tuonne notkoon hävisi sitten. Minusta viimeisen kerran nokkaa soti tuonne kirkolle päin sinne.
Minä ensimmäisen kerran eläessä, niin kun minulla on vielä ilvestä liveenä nähnyt tai kuvannut, ja minä arvelin aina, että se ilveksen kohtaamisen anatomia olisi semmoinen, että se kun tulloo tuohon etten, niin kerran kun suljin räpsähtää, niin se läks. Vaan ei. Päinvastoin. Siis se on erikoinen, että se elukka on täysin ylivertainen, lähestulukkoon kaikkiin muihin ellemmin nähden. Kaikissa aisteissa. No ehkä hirveellä voi olla parempi kuulo ja ei sillä ehkä yhtä hyvä hajuaisti kuin karhulla, mutta yhdistettynä niin varmasti. Ja sitten on kuvitellut aina, että se kävisi se tappaaminen sitten silleen, että ei se anna kyllä kuvatakaan. Mutta päinvastoin tosiaan niin monia tappauksia on minulla semmosia ja on kuullut kokemuksia siitä, että se ilves on niinku, sitä on hankala päästä lähestymään, se on hankala päästä sen kanssa semmoisen kontaktiin, että sitä saisit kuvaa, mutta sitten kun se tapahtuu, niin se on aika pöterö, jostain ihmeen syystä. Niin kun kyllähän se tässäkin eilissä iltana piti tietää, jotta mie on tässä. Näkihän se minut tästä alle 10 metristä. Ja kuul varmasti rahinan tuosta, ei ilveksen jaloista, ei vaikka minkälainen kiimonen kollikuleksisi, ei kuulu semmoista rapinnoa. Mutta ei se välittänyt mitään, se oli niin se kaikki keskittyminen siinä äänessä ja siinä kilipakosiassa. Ilvekset nyt kuleksi älyttömän isolla alalla ja nuo kollit huuttaa, niin varmaan kuulee toisensa kilometrien piehän. Nehän tappelee tosi verisesti nyt nuo urokset ja sitten jallittaa noita ilves tyttäriä kiertävät nyt niin tota. Voipi se olla, että se ei nyt ole mikään muu mielessä kuin se vain. Nyt on ilvekselle joutuisa kulukke. Tässähän männöä en osaa arvata edes minkälainen on tuntivahti tuollaisella elukalla, kun se männöä varmaan saattaa olla 10 paremmalla puolella, se männöä oikein livakasti. Ahmalle mitattiin pari viikkoa sitten, niin no sama hanki oli silloin. Ei ole yhtään kovempi eikä pehmeämpi nyt kuin silloin oli, niin meni 6,4 kilometrin matka, niin tasan 40 minuutissa, eli siis linnuntietä, eli rajakoulun laskuopilla se tekee ainakin 10 kilometriä tunnissa oli sen matkan vauhti ahmalla. Mutta ahman menohan, vaikka se näyttää semmoiselta puolihuolimattomalta läppäsyltä, niin sehän on kyllä aika murhaavan nopeita ja tehokasta, vaan on se ilveksellekin joutus. Mie sitten jälkiin kahoin illalla, kun läksin tästä, niin voin jäkää vaikka kaahtamassa vielä tuossa. Että mitenkä se tuli tähän. Niin se oli tuolta Kastelammintien huorasta tullut. Minä olen kesunut selvä, että oliko se sitten tullut jolkutellut tuota tietä pitkin tuohon risteyksiin. Oliko se just ollut siinä sitten sattumalta? Vai tuliko se kaavempo? Mutta se tuli tuon viimeisen 300 metriin. Se on tullut aika reipasta hölökkää tuolta. Ja tässä on nyt se jälki, kun se lähti minua kiertämään tuossa. Aika vetävällä askeleella meni. Tästä se meni tuonne ja minä olin tuolla pian. Mutta se tulojälki, niin sehän kun tuli tuolta, niin tässä. Katsokkeen, kyllä se melko reipasta haipakkoa tuli kaatamaan, että kuka se rääkkyy tielle. Tälleen se on tullut 300 metriä tuon tien laittoon pitkin. Oikeeta puolta. Tällä on liikennessä nyt hallussa. Tuumelin vaan, että vähän tyrisen asettautumisen tuohon passiin, että olisi pitänyt mennä tuohon kasaan pieleen, niin olisi ollut hyvä ottaa koppi tästä sitten. Olisin nähnyt sen kaukkoa, kun se tullut, olisin kerinyt valmistautua. Mutta aina en voi voitto. Tarina se tällä kertaa. Seuraavaksi odotellaan sitä karhua, kun se rupeaa vaan heräilemään ja kun karhut lähtee liikkeelle. Instagramissa niin Tuomo Turunen fotografiissa tein taas arvauskilpailu, että mikä päivä karhujen ensimmäiset jäljet saan. Karhu ensimmäiset jäljet saan julkaista tältä keväältä. Siellä muuten arvotaan, jos 10 000 tilaajaa se täytte, niin arposin yhden valokuvan suurennuksen, mutta ei oikein minun tilaajamäärä kasva millään nyt, niin toitte ihan arpumatta se. Se on pitää kuvaa suurennukseni. Mutta karhuja odotellaan seuraavaksi tässä. Muistakkeen tilata nyt kanavoa. Nyt on hyvät ajat eessä. Ja
jakaakkeen videoita ja niin edespäin. Tulee Tuomo hirveän tyytyväiseksi. Olokkaan kuulolle ja tilatkeen kanavaa ja painakkeen peukkuja ja kaikkea semmoista. No, terve!